Tänään mun webinaarissa olisi tarkoitus katsoa, millä tavalla voitaisiin PowerPoint-esityksiä valmistella tekoälyavusteisesti. Ja jos teet työssäsi PowerPoint-esityksiä, niin näytä peukkua, kuinka moni niitä tekee työssänsä. Tuleeko tehtyä useitakin PowerPointteja arjessa? Kyllä vaan. Musta tuntuu välillä, että siitä on tullut tietotyöläisen työn ydintä. Emme ole enää asiantuntijoita, vaan olemme PowerPoint-esitysten laatijoita, eikö vaan? Ne on aika oleellinen osa sitä tapaa jakaa tietoa ja esittää asioita. Niin ihan kiva, jos siihen saisi vähän pikkasen jotain apua siihen itse esityksen muotoiluun ja sellaiseen. Katsotaan tänään tosiaan yksinkertaisesti, miten sitä tekoälyä voisi hyödyntää näiden esitysten laatimisessa. Sen verran vielä sanon tähän alkuun, ennen kuin mennään itse asiaan. Mulla ei juurikaan teille kalvoja hirveästi ole, kun mä rupean tuosta demoilemaan. Tosiaan tämä meidän napakoiden webinaarien sarja tässä keväällä on ollut ihan todella suosittu. Me tätä Johannan kanssa suunniteltiin tuossa viime vuoden lopulla. Ja ajateltiin, että ehkä tämmöinen tosi konkreettinen webinaarisarja saattaisi ehkä kiinnostaa ihmisiä. Ja kyllä hämmästyttiin, että kuinka suosittu tämä on ollut. Että näissä on melkein ollut se 200 ilmoittautumista jokaisessa näissä webinaarisarjan osassa. Ja on tullut tosi hyvää palautetta ja sen perusteella ollaan ajateltu, että jatketaan näitä sitten tuossa syksyllä. Mietitään vähän millä kulmalla sitten jatketaan, mutta saatte vastaavaa myös ensi syksynä. Vielä ei ole kalenteroitu niitä eikä keretty pohtia, että millä teemoilla mennään, mutta tässähän on hyvin kesä tuossa välissä aikaa, niin seuraankaa meidän linkkaria ja varmaan sitten ehkä laitetaan sähköpostiakin sitten aiheesta, niin ei me ainakaan sitten ohi. Ja jos on joku jakso jäänyt välistä, niin meillä on tosiaan YouTube-kanava, joka tuossa perustettiin, kun rupesi näitä tallenteita tulemaan, niin kaikki tallenteet ja muutamat muutkin meidän webinaarit löytyy tuolta meidän YouTube-kanavalta. Saatte tämän kalvosetin, niin linkki on tuossa, mutta se löytyy YouTubesta, kun laitatte konsultointi Valkonen, niin sieltä se meidän kanava löytyy, niin ne voi ne tallenteet käydä sieltä sitten katselemassa. Ja saatte tämän webinaarin tallenteen ja kalvomateriaalit sitten sähköpostiin. Mutta kovin monta kalvoa mulla tässä nyt ei ole. Hyvä. No sitten mä nappaan tuosta ton mun kalvosetin pois. Ja sittenhän me lähdetäänkin tuosta oikeastaan demoilemaan. Mäpäs vähän järjestelen mun ikkunoita. Nyt kun mä sitten tässä demoilen, niin mäpäs vähän mietin, että jos te haluatte jotain kysyä, niin voitte käyttää kädennostotoimintoa. Mä välillä vähän vilkaisen, mitä tuolla Teamsin puolella näkyy, ja voitte laittaa tuonne chattiin myös kysymyksiä. Jos tulee tässä matkan varrella kysymyksiä, niin kysykää vaikka saman tien, niin jos että hei, missä se nyt olikaan se nappula ja mitä sä tuossa oikein teit, niin sitten se on ehkä helpompi näyttää siinä samalla kun mennään eteenpäin. Niin mä pyrin tuossa mahdollisimman hyvin seuraamaan sitten chattia ja jos te nostatte kättä tuolla Teamsin puolella, kun rupean nyt tuossa sitten näyttää noita esimerkkejä. Hyvä. Mä näytän teille ensin Copilotin täysversion sitä PowerPointiin integroitunutta työkalua. Sitä ei teillä kaikilla varmasti ole, mutta moni on kiinnostunut siitä, että miltä se näyttää, miten se toimii. Niin katsotaan sitä nyt ensin, koska se on toki niin kuin se, jos PowerPointia tehdään, niin aika kätevä työkalu siihen. Mutta se on tosiaan sen Copilotin täysversion ominaisuus, eli se Copilot, joka maksaa sen noin 30 € per kuukausi per käyttäjä. Eli siihen täytyy erikseen sitten hankkia se Copilotin täysversion lisenssi, jotta tätä työkalua pystyy käyttämään. Ja jos teillä se Copilotin täysversio on, niin todennäköisesti te sen tiedätte. Te olette ehkä jossain pilottiryhmässä tai kyllä teidän työnantaja olisi teitä tiedottanut siitä, koska se tosiaan vaatii sitten sen kuukausimaksun erikseen. Otetaan tuosta sitten jako päälle. Mä näytän ensin teille tästä tämmöistä Word-tiedostoa. Tässä on tämmöinen demomateriaali, organisaatioesimerkin henkilöstöstrategia. Ja tämä on nyt tosiaan Word-tiedosto. Ja niin kuin näette, tämä ei ole mitään suttua eikä huttua, eikä esimerkiksi vaikka Teams-palaverin literaatti,
vaan tämä on suurin piirtein järkevästi jäsennelty tämä dokumentti. Eli otsikot on otsikoita ja listat on listoja ja tämä on niin kuin jäsennelty ja viimeistelty tämä dokumentti. Tämä nyt on leikisti jonkun organisaation henkilöstöstrategia. Mä vähän scrollailen tätä tästä alaspäin, niin näette miltä tämä näyttää. No, tällaisia erilaisia dokumentteja meillä on ja sitten näitä täytyy leipoa eri formaatteihin. Eli nyt ajatellaan, että mulla olisi tässä nyt tekstitiedostona tällainen strategiapaperi ja tästä pitäisi nyt sitten se PowerPointti sitten saada tehtyä. Niin mäpäs vitsi, mulle jää tuohon tuo jakoikkuna vähän hassusti. Oottakaas pieni hetki. Toi pikkasen tuossa nyt häiritsee. Mä nappaan ton. Hei. Mullahan meni nyt jollain tavalla tää Teams vähän niin kuin jumiin. No, ottakaas vähän. Näettehän te hei ton jaon nyt. Nyt tässä pitäisi näkyä PowerPointti. Näkyy koko ajan ja hiiri liikkuu. Joo. Mä yritän laittaa, mä olisin lopettanut ton jaon, kun mulle jää tuohon tollain hassu palkki tuohon eteen, mutta mä pääsen saakkaan sitä nyt tehtyä. Enkä mä saa tuohon chattiin mitään kirjoitettua. Okei. No mä kokeilen tehdä tämän demon ja sitten jos näyttää siltä, että ei pelitä, niin katsotaan mitä mä sitten keksin. Mutta tässä mulla on nyt PowerPointti tosiaan auki. Mulla on tässä nyt se maksullinen Copilot tosiaan käytössä. Ja siellä oli mulla se Word-tiedosto, josta mä haluaisin nyt PowerPointin sitten tehdä. Niin tuossa näkyy toi Copilot-symboli, sitten se näkyy tuolla ja sitten se näkyy täällä. Tyypilliseen Microsoftin tapaan, niin se tarjoaa mulle tässäkin ikkunassa 3 eri tapaa päästä tähän Copilot-työkaluun. Joidenkin mielestä se on mukavaa, jotkut kokee, että se on sekavaa, mutta tämä on aika tyypillistä Microsoftia, että samaan paikkaan pääset noin 150 eri kautta. Ja sen vielä sanon, että Microsoftin maailmassa tyypillistä on myös se, että jos mä avaan tämän Copilotin tästä, niin se saattaa tarjota eri toiminnallisuuksia kuin jos mä avaan sen tuolta, mikä mun mielestä on ehkä pikkusen ehkä sekavaa. Tämä vaan tämmöisenä sivuhuomiona tässä, jos tätä työkalua käytätte. No, mä tykkään käyttää tätä täällä PowerPointissa tästä kohdasta painamalla tätä Copilottia. Mä klikkaan sen tuosta auki ja tämä tarjoaa mulle muutama eri vaihtoehtoa. Esityksen luominen tiedoston avulla, mutta katsotaan luo esitys, koska sen pitäisi avata mulle semmoinen ikkuna, johon mä myöskin saan valita sitten tuon tiedoston. Ja niin se tekeekin. Ja se avaa mulle tavallaan tämmöisen editori-ikkunan. Tämä on myös tyypillistä Microsoftia, että sitten aina avataan joku uusi ikkuna aina avautuu. Mutta täällä on tämmöinen viittaa tiedostoon. No, tämä on aika kiva, koska tämä on se tosiaan se Copilotin täysversio, se maksullinen versio, niin tämä pääsee kaikkiin mun OneDriveen, SharePointiin, Outlookiin, Teamsiin ja niin edelleen. Täältä PowerPointista se ei ihan kaikkiin mahdollisiin tiedostoihin pääse. Tämä taitaa päästä ainakin mun OneDriveen. Ja oliko niin, että tässä oli vähän rajoitteellista se, että minkä tyyppisiä taustatiedostoja tähän saa laittaa. Wordia tämä ainakin ottaa vastaan, mutta taisi olla niin, että tällä hetkellä esimerkiksi PDF-iä tänne ei voi niin taustatiedoiksi antaa, mikä toki pikkasen rajoittaa sitten käyttöä, mutta varmasti kehittyy. Mutta tuossa on nyt tuo mun Wordi, niin kuin näette. Tämä hakee mun OneDrivessa olevia asiakirjoja. Niin mä nappaan tuosta ton mun demomateriaalin, jota äsken tuossa näytin, ja sittenpä mä lähetän tämän tuonne Copilotille. Ja nyt se tekoäly lähtee sitä tuossa askartelemaan. Ja se tekee mulle tähän tämmöisen alustavan ikään kuin rakenteen tähän editointi-ikkunaan. Tässä kohtaa mä voin tehdä vielä muutamia asioita. Mä voin esimerkiksi vaihtaa näiden paikkaa. Mä voisin lisätä tänne uuden aiheen, eli ikään kuin uuden sivun. Ja tähänkin mä voisin käyttää sitten jotain taustatiedosta. Jos mulla olisi vaikka organisaatiostrategia tuolla, niin siitähän voisi tehdä vaikka 1 sivun verran asiaa. Tai sitten, jos mä haluan poistaa jonkun sivun, niin roskikseen vaan. Mutta mun mielestä tämä on nyt oikein hyvä. Niin mennään tällä. Sitten mä painan tuosta luo dioja.
se hetken aikaa sitä tuossa askartelee. Jossa näkyy vähän niin kuin alustavasti noita kalvoja. Ja sitten se tänne pupsahtaa ja mä painan tuosta säilytä. Tämä on hyvä. Sitten tekee tuommoisen rakenteen valmiiksi tuohon. Otetaan tuohon toi muokkausnäkymä ehkä tutumpi. Tältä tämä nyt sitten näyttää. No, tämä ei välttämättä sitten ole se visuaalinen ilmiö, jota sä haluat rakenteesta. Voidaan sitten käydä valkkaamassa toisenlainen visuaalinen ilme. Ja jos asettelut menee hassusti, täällä on tämä suunnittelutyökalu, joka tarjoaa sitten tekoälyn tekemiä vaihtoehtoja kunkin kalvon asettelulle. Otetaan nyt tuosta vaikka sitten toi. Tuon rakenteen, jota haluaa käyttää, eli jos se tämä visuaalinen ilme on täällä tuotuna sitten tänne rakenteeseen näihin pohjiin, näihin teemapohjiin, se voi valita myös ennen, kun rupeaa tekemään sitä esitystä. Silloin ne asettelut saattaa ehkä mennä pikkasen nätimmin. Mutta jos se unohtaa tehdä, niin sen voi myös jälkikäteen käydä tuolta sitten klikkaamassa päälle ja tuolta sitten napsutella tuolta designerin kautta fiksumpia asetteluja. Nämä kuvat tulee Microsoftin kuvapankista tai sitten tämä Copilot tekee ne tekoälyn avulla. Tämä on kehittynyt todella paljon siitä, kun tämä ensimmäisen kerran julkaistiin. Ostin tämän maksullisen Copilotin heti, kun sen sai niin pienyrityksetkin käyttöönsä. Ja tämä oli kyllä todella surkea silloin, kun ensimmäisen kertaa tätä kokeilin. Nyt tämä alkaa olla semmoinen, että melkeinpä kun tuollaisen luonnoksen tekee ja sitten designeria hyödyntämällä saa sitten asettelut vielä vähän kivemmin. Ja kyllä se ensimmäinen drafti sieltä aika kivasti syntyy. Ja näitä kaikkia elementtejä, mitä täällä nyt sitten on, niin näitä pystyy totta kai sitten manuaalisesti muokkaamaan. Kuvaa vaikka tuosta pois ja siihen voi sitten liittää vaikka sitä omasta kuvapankista sitten haluamansa kuvan. Hyvä. Niin tämä saattaa ehkä monelle olla ihan käytännöllinen työkalu. Kuuluu siihen Copilotin täysversioon, eli siihen maksulliseen versioon. Joissakin organisaatioissa on pilottiryhmiä, jotka tätä maksullista Copilotia testailee, mutta mun tuntuma on, että laajasti organisaatiossa käytössä tämä ei ihan vielä ole, mutta monethan tähän on menossa, koska aika moni organisaatio on sitten kuitenkin kiinni tässä Microsoftin maailmassa. No, jos nyt sitten ei ole Copilotin täysversiota käytettävissä, niin voi sitten kokeilla vähän niin kuin semmoista purkkaratkaisua tai kokeilla tehdä sitä muullakin tavoin. Katsotaan tuosta. Otetaan toinen selain tuolta. Nyt pitäisi näkyä ChatGPT. Varmistatteko, että näkyy? Mulla tosiaan meni toi Teams vähän jökkiin, niin mä en oikein pääse tuohon jako-ominaisuuteen nyt enää käsiksi. Eli onko ChatGPT siinä näytöllä? Joo, näkyy kyllä. Hyvä, kiva, kiitos. No sitten. Jos on vaikka ChatGPT käytettävissä, mulla nyt on se maksullinen versio, mutta tätä voi kokeilla sillä ilmaisellakin versiolla. Mäpäs avaan tuon saman henkilöstöstrategian tuolta noin. Eli tämän Word-tiedoston. Mä teen nyt sille, että mä copy-pastaan sen tänne ChatGPT tuon tekstin. Voisin myös täältä ladata sen tiedoston, mutta mä nyt nopeammin saan sen tuohon copy-pastattua. Mä pyydän täältä, että teet tästä PowerPoint-esitys.
tee minulle, laitas muuten pikkasen isommalle, tuo on niin pientä tuo präntti. Ladattava PowerPoint-esitys. Tässä materiaali. Ja sitten mä vaan heitän copy-pastilla tuohon ton strategian. Ja heitetään se tuonne ChatGPT:lle. Ja sitten ihmetellään, että mitä sieltä tulee. Ja hetken aikaa sitä tuossa askartelee. Noin. Se teki mulle tämmöisen ladattavan tiedoston. Mäpäs lataan sen tosta, niin sitten voidaan katsoa, miltä se näyttää. Ei kovin kummoiselta näytä. Eli se tekee hyvin tällaisen yksinkertaisen esityksen, jossa ei juuri mitään visualisointeja ole. No, me voidaan täällä ChatGPT:ssä kokeilla tarjota sille valmista pohjaa, jotta se pikkasen saisi sitä visua kohdilleen. Mäpäs näytän teille tuosta. Tuollaisen valmiin PowerPoint-pohjan, miltä se näyttää. Mulla on täällä nyt tämmöinen PowerPoint-tiedosto. Mä haluaisin nyt, että tuo äskeinen materiaali tehtäisiin niin kuin tämän näköiselle pohjalle. Niin mä voin kokeilla tätä ohjata niin, että tee esitys tähän visuaaliseen ilmeeseen ja valotkin syttyi päälle. Joo, mulla on täällä näköjään jotain erikoista tapahtuu täällä mun, täällä mun työpisteellä, kun Teams jumittaa ja mä huomannut, että valotkin oli mennyt välissä pois päältä. Joo, otetaan täältä toi tiedosto. Mä lataan sen tonne. Noin. Nyt tuo äskeinen PowerPoint-pohja, mitä vilautin, niin mä lataan sen nyt tuohon noin ja pyydän, että mä haluaisin niin kuin tähän visuaaliseen ilmeeseen nyt sitten tämän saman esityksen. Ja heitetään se tuonne ChatGPT:lle. Se hetken aikaa tuossa sitä askartelee. Ja taas tekee mulle tuollaisen ladattavan linkin. Niin otetaan se tuosta ja katsotaan, miltä se näyttää. Tuolta. No, mitä se on nyt tehnyt? No, tässä näkyy tämä niin kuin, pohja, demopohja, jos on semmoista sisältöä, jota mä en olisi halunnut tähän uuteen esitykseen ollenkaan, mutta mitä sitten tapahtui? Tästä lähtee tämä ChatGPT:n tekemä esitys nyt sitten tällä visulla, mitä mä olisin halunnut, niin ei ehkä nyt ihan niin
nappisuoritus, mutta tavallaan jollain tapaa ollaan saatu sitä meidän visua tähän, mutta se on nyt käyttänyt tuota yhtä ja samaa pohjaa ja jättänyt sitten nämä alkuosan kalvot tänne sitten sellaisenaan. Mutta tätä kikkaa voi kokeilla, jos se sitten nopeuttaa jollain tavalla helpottaa, niin pystyy sitten tuota ChatGPT:n kauttakin sitten pyytämään tällaisia PowerPoint-tiedostoja. Mutta se, jos ei sille tarjoa mitään pohjaa esimerkiksi, niin se tosiaan niin kuin näette, niin tekee sitten tuommoisen hyvin blankon siitä tiedostosta. Tuollaista ladattavaa PowerPoint-tiedostoa voitte myös pyytää sieltä Copilot-chatista, joka on siis se Microsoftin ChatGPT:tä vastaava se heidän tuommoinen niin kuin tekoälychatti. Se vähän huojuvasti tekee niitä ladattavia tiedostoja, se Copilot chat. Joskus se ne suostuu tekemään ja toisinaan ei, mutta se tekee myös tällaisia hyvin blankkoja. Mä tuosta vilautan vielä sen Copilot chatin teille tuosta ihan kohta, niin jos on epävarma olo, että mikä se on, niin mä sen tuosta avaan ja näytän teille ihan kohta. Se tuosta vähän aikaa runksuttaa, niin mä saan sen tuolta auki. Eli Copilot chathän on tämä tuttu chattinäkymä, jonka Microsoft tällä hetkellä tosiaan tarjoaa kaikille enterprise-tason organisaatioille maksutta käyttöön. Eli löytyy esimerkiksi täältä M365 vasemmasta laidasta, ja tämä on ikään kuin Copilotin, ChatGPT:tä vastaava sitten työkalu, jolla voi sitten chattailla ja jutella. Ja tosiaan, kuten sanoin, niin täältäkin voitte tuolla samalla metodilla pyytää sitä ladattavaa PowerPoint-tiedostoa. Joskus se sen tekee, toisinaan ei, ja se tekee myös tuommoisen hyvin niin kuin blankon version, niin kuin tuo ensimmäinen ChatGPT-versio, jota tuossa teille äsken näytin. Mutta tässä nyt muutama tapa tehdä näitä esityksiä, jos sitä maksullista Copilotia ei ole käytössä. No sitten mä näytän vielä yhden sovelluksen, tämmöinen kuin Gamma. Onko tämä jollekin tuttu? Voitte näyttää vaikka peukkua, jos jollekin Gamma on tuttu. Näkyykö yhtään peukkua? Totta niin monella sivulla, että mä en välttämättä nyt näe. Mun silmään ei osunut nyt peukkuja. Tätä voi käyttää maksutta. Mulla on tuo maksuton versio tuossa. Sitten se antaa jonkun verran tuommoisia niin sanottuja tokeneita, eli ikään kuin sitä krediittiä, että sä pystyt niitä esityksiä tekemään. Ja tuossa mulla onkin, niin kuin näette, niin jokunen testi, mitä mä oon tällä tehnyt. Nämä käyttöliittymät on usein jotenkin, niin kuin näette, niin täällä on hirveästi kaikenlaista kilkettä ja kalketta, näitä painikkeita on täällä hirveä määrä. Mulle tulee itsellä vähän sellainen olo, että mä alkaa pyörryttää, mutta useimmiten täällä on vain ne muutama painike, joita sä oikeasti tarvitset, sit, jos sä rupeat näitä hyödyntämään. Tuolla näkyy nämä mun krediitit, näköjään 355 krediittiä mulla on käytettävissä tässä maksuttomassa lisenssissä sitten. No, tässä on tosiaan, että voi tehdä uuden esityksen tekoälyn avulla, voi tehdä ihan tyhjästä lähteä tekemään, tai sitten voi tosiaan tuoda tänne niitä taustatiedostoja, vähän niin kuin tuossa ensimmäisessä esimerkissä, mitä näytin. Ja mä oon tätä eilen vähän testailun, niin kuin tuossa näkyy, mutta katsotaan vielä, miten se menisi. Jos mä haluaisin tuosta samasta Word-tiedostosta nyt sitten tehdä täällä gamma.appissa tuommoisen PowerPoint-esityksen, niin mä painan tuosta pienestä väkäsestä, ja otan tuosta tuommoisen, että mä haluan tekoälyllä ikään kuin parannella sitä esitystä, tai sitten vaan plain import, eli mä haluan, että se tuo vaan sen tekstin ja tekee siitä tosi simppeli, mutta mä toivoisin, että se tekoäly nyt tekisi siitä pikkasen jotenkin niin kuin, hienomman. Ja mä painan tuota AI-importtia. Ja mä haluan ladata tänne nyt tiedoston. Sitten mä tuosta etsiskelen vielä sen oikean Wordin. Ja sitten se lähtee sitä lataamaan. Sitten sä voit tuosta vielä valita, mitä sä haluat tehdä. No mä haluan tehdä esityksen. Ja mennään eteenpäin.
Tässä kohtaa pystyy vielä tätä eri tavoilla muokkailemaan. Se näyttää suurin piirtein, minkälaisen se nyt siitä sitten lähtisi tekemään. Tuolla on erilaisia muokkausvaihtoehtoja ja niin edelleen, mutta mennään tässä kohtaa vaan eteenpäin. Ja se näytti tuossa tosiaan, että 40 krediittiä menee nyt sitten, kun mä tätä lähden tekemään. Sitten täältä mä voin valita, minkälaisen ulkoasun mä tälle haluan. Täällä on jokunen joukkio näitä vaihtoehtoja. Tuommoinen sininen näyttää ehkä viralliselta. Ja sitten painetaan tuosta Generate. Niin se lähtee sitä esitystä mulle sitten rakentamaan. Ja niin kuin näette, niin se tekee mulle tuollaisia visualisointeja tuonne. Se tekee tuonne vähän niin kuin taittoratkaisuja, erilaisia laatikoita. Näyttää ihan kivalta. Noin. Mennään tuonne alkuun. Ihan kivan näköinen kansilehti. Sitten se teki mulle tuohon vähän niin kuin visualisoinnin. Tuommoisia laatikoita. Vähän niin kuin ikään kuin taitto tämän strategiset tavoitteemme. Aika kivan tuollaisen jonkun pyramidin se tuohon teki. Ja ei tämä musta nyt huono ole. En tiedä kuinka moni teistä käyttää Smart Artia. Sehän en tiedä, mutta meikäläisellä ainakin meinaa hermo mennä sen Smart Artin kanssa toisinaan, kun yrität jotakin tämmöisiä tehdä ja vaihtaa niitä tai kuvia tai värejä tai muuta ja ei se niin kuin meinaa onnistu ollenkaan, niin kuulostaako tutulta tai samaistuttavalta taistelu Smart Artin kanssa PowerPointissa? Niin, tämmöiseen mä mielellään kyllä otan sitä tekoälyä vastaan, että mä oon tehnyt sen sisällön, me ollaan suunniteltu se sisältö ja sitten se pitäisi jollain tavalla niin kuin tehdä kivan näköiseksi jonkunlainen esitys, niin musta tämä tekee aika kivan näköisiä lopputuloksia sitten tämä Gamma. Sitten jos tämän haluaa ladata, niin täällä on vähän hämäävästi tämmöinen share-painikin, niin se löytyy se lataaminen sitten täältä, tuommoinen kuin export. Niin täältä voi sitten valita, mihinkä muotoon sen sitten haluaa omalle koneelleen ladata. Tänne todennäköisesti sitten, jos haluaisi tuoda organisaatio vaikka oman visuaalisen ilmeen tähän työkaluun, niin todennäköisesti sitten täytyy ottaa jonkunlainen maksullinen versio, että yleensä kaikki tuommoiset spesifit räätälöinnit vaatii sitten sen, että jotakin rahaa sinne sitten täytyy sinne palveluun laittaa. Hyvä. Mutta hei, oikeastaan tässä oli oikeastaan nämä mun vinkit siihen, että mitenkä PowerPoint-esityksiä pystyisi tekoälyavusteisesti tekemään. Ja mitä mieltä ootte? Näytä peukkua tai jotain sydäntä tai laita chattiin, että jos tuntuu siltä, että näistä voisi olla sulle jotain hyötyä. Jaa. En tiedä, laitatteko te sinne niitä reaktioita. Mä luulen, että mulle jollain tavalla toi Teamsin käyttöliittymä taas jotenkin mennä jumiin. Laitetaan. No niin, hyvä. Mä nimittäin en näe tuolla mitään teidän reaktioita. Tuossa chatissa ei mulla tapahdu mitään, että yhteys näköjään pelaa, mutta mä en näe, mitä tuolla Teamsissa tapahtuu. Pahoittelut siitä. Laitoin näytönjaon päälle, niin tämä jollain tavalla jumahti tämä mun Teams, mutta onneksi sain kuitenkin tuosta demottua teille hyvin, että oli oikea ikkuna auki. Ja kiva, että jos laitoitte niitä sydämiä ja peukkuja siellä, niin vaikka niitä Pinja, nyt saako nähnytkään. kysyä? Joo,
ilman muuta, ottakaa ihan pieni hetki, niin mä laitan kohta tuon tallennuksen vaikka pois päältä, niin voidaan ottaa ne kysymykset vaikka sitten sen jälkeen. Mä vilautan tuosta teille vielä yhtä juttua. Mäpä heivaan tänne, kun nämä on nämä mun jakosysteemit nyt tosiaan vähän sekaisin. Sen verran markkinointipuhetta tässä vielä loppuun, että meillä on tosiaan Johannan kanssa tämmöinen uusi Copilot-koulu niminen koulutusohjelma. Jos teillä on organisaatiossa se maksullinen Copilot-lisenssi käytössä, niin meillä on koulutusohjelma siihen, että miten henkilöstö voidaan kouluttaa hyödyntämään sitä maksullista Copilotia. Eli tässä käydään sitten läpi ominaisuus kerrallaan sen maksullisen Copilotin erilaisia toiminnallisuuksia. Sehän toimii tosiaan melkeinpä kaikissa Microsoftin sovelluksissa. Sitten se Copilot, teillä on sitten se tekoälyavustaja Wordissä ja Excelissä ja PowerPointissa ja Formsissa ja monessa muussakin paikassa. Ja me on tosiaan jaettu tämä 8 osaan. Tätä voi totta kai myös räätälöidä, mutta ajatus se, että on 8 tämmöistä tunnin mittaista slottia. Ajatuksena se, että kun se on tunnin, niin se on helppo sinne kalenteriin laittaa. Kaikilla on kalenterit ihan täynnä ja käydään yksi asia kerrallaan läpi, jolloin vastaanottokyky ja oppiminen on parhaalla mahdollisella tavalla sitten käytössä. Et jos tästä olette kiinnostuneita, niin ilman muuta laittakaa mulle tai Johannalle viestiä, niin oikein mielellämme kerrotaan kyllä tästä meidän Copilot-koulusta sitten teille lisää. Ja siitä pitäisi olla esitekin ladattavissa mun verkkosivulla. En ole vielä käynyt katsoa, että onko mun verkkosivun ylläpitäjä kerennyt sitä sinne viedä, mutta se on sinne ainakin kyllä tulossa, mutta me kyllä se teille lähetetään, jos toi kiinnostaa. Mutta hyvä.